Mietin sen tasoikin tapahtunut. Minkä sä teidät menemään naimisiin? Rakkaus? Rakkaus. Kädet Osa! Tässäkö sitten? Tuomiolla. Voitko sen sanoa, että kun Lauri on niin seksikäs? Nää oikeesti oikeita ihmisiä. Mitäs toivoit? No lasta. Miestä. Siinä järjestyksessä vai? No ihan sama missä järjestyksessä, kunhan tulisi nyt nopeasti. Oliko hyvät jatkot? En ole koskaan tapannut noin suoraviivasta naista. Mentiin kihloihin, mentiin naimisiin. Jotenkin mä en vaan missään välissä kehdannut sanoa, että ei. Romanttisen rakkauden vaatiminen parisuhteelta on se ongelmien suurin syy. Ajankoja? Aja. Tämmönen. On tähän tullut, vaikka en mä tämmöistä tilaa. Toisen puolesta ei tarvitse tehdä semmoista, mitä ihmiset ei tykkää. Mä tykkään vähän enemmän semmoista action playaksista. Kaakeli, että mun elämä mennä näin. Mutta miten sä voit olla rakastunut ja vielä tuollaiseen noin isoon naiseen? Minkä sä olet johtaneen tähän pettämiseen? Olisiko ollut jotain olennaista? Ehkä mä olin huono sängyssä tai jotain. Et ollut.